Puhakka. Puhakka kelaa vauhdin. Tulee hyökkäysalueelle hyvin sisään. Saarelainen. Saarelainen ja Lehtonen hänessä kiinni. Joona Monto hakee poikikentän. Puhakka, Puhakka, Saarelainen! Ja kiekko Vantaa siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Miro-Pekka Saarelainen jatkaa maaliputkia 4 ottelun mittaiseksi. Ja Joona Puhakalta hävytön syöttö takatolpalle. Maakinen passi ensin Joona Montolta poikittain. Se rikkoo tutoin puolustuksen. Puhakka pelaa siitä Saarelaiselle ja Millin tarkka ohjaus ohi Julius Pohjanoksan. Ja kiekko Vantaa siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Miro-Pekka Saarelaiselle tämän kauden 17 maali 28. Matte Mäkinen ryövää kiekko Reinitä. Nyt on Miro Mäkisellä paikka ja tästä tulee sitten tasoitus. Miro Mäkinen iskee tämän kamppailun tasoihin kauden ensimmäisellä maalillaan. Kylmää vettä kiekko Vantaa niskaan. Miro Mäkinen maalintekijänä kauden avausmaali ja kurittaa tässä kasvattaja seuransa. Miro Mäkinen maalintekijänä. Hyvä Atte Mäkisen kääntö sinne luukulle. Ignatiev torjuu ykköskiekon, mutta Miro Mäkinen on paikalla ja sivaltaa sitten pelin yhteen. Vahva päätypeli Atte Mäkiseltä. Hän pääsee laukomaan. Ignatiev torjuu ja Miro Mäkinen napauttaa limpun verkkoon. Se on siis 22-vuotiaalle kiekkomaan tai kasvatille. 7. otteluun tämän kauden ensimmäinen maali. Salmisella on pehmeät hanskat, se tiedetään. On taitava pelimies. Salminen vastaan Ignatiev ja Salminen laittaa siitä kylmän viileästi kiekon verkkoon ja Tuto voittolaukauskilpailussa 1-0 johtoon. Aaro Löyttymäki on Tuton toinen laukoja. 14 otteluun 6+5 TPS kasvatille tällä kaudella, kun Löyttymäki tulee ja laittaa sinne samaan paikkaan, mihin Sami Salminenkin maalinsa teki ja Tuto voittolaukauskilpailussa 2-0 johtoon.